No niin, lähdetään esimerkkiin kiinni ja otetaan tähän toistoon liittyvä esimerkki. Ja tässä meillä on tyhjä dokumentti ja olkoon tämä scriptit 5 ja luodaan tähän toistoihin liittyvä esimerkki tai sisällytetään 2 esimerkkiä. Ja luodaan skripti tähän ensinnäkin vielä kerran sille, että 2 periaatteessa eri tavalla, että se ajetaan sivulatauksen yhteydessä se skripti ja sitten toinen skripti tehdään, joka sitten tulee käyttäjän pyynnöstä ajettavaksi ja esimerkiksi tiettyyn elementtiin. Eli H2 elementti, jos asetan tähän 2 kappaletta, esimerkki 1 ja 2, ja tämä toistolauseesta tulostus heti latauksen yhteydessä ja sitten toisena tulostus käyttäjän pyytäessä, jos jaetaan 2 osaan. Eli sen skriptin suoritus. Ja nyt tässä, jos määritellään ensimmäinen skriptiosa, script type text kautta JavaScript, ja tähän sisällytetään se skriptin suoritus, joka tehdään tosiaan heti sivun latautuessa. Tämä on toki sitten mitä harvemmin tarvii ja näin, mutta nähdään se, että skriptin suoritushan myös saatiin sivulatauksen yhteydessä ajettua dokumenttiin. Joissakin tilanteissa voi olla sille tarve. Ja kuin aiemminkin tehtiin, mutta tässä nyt vielä, että tämä toistolause tulee tässä käyttöön. Esimerkiksi laitetaan tähän, että tulostetaan esimerkiksi luvun 3 kertotaulu. Eli toisin sanoen 1–10 kerrottuna 3 kukivuorolla, niin tämän niin kuin toiston esimerkkinä. Liitän tähän vielä tekstikappaleen tuonne ulkopuolelle, johon tämä skripti upotetaan tekstikappale. Ja jos hieman sisennettäisiin täältä noita elementtejä myös, niin kuin editorilla konsanaan. Ja skripti upotetaan tuohon ja tekstikappale päättyy tässä kohdassa ja otsikkotaso 2 lähtee sitten siitä liikkeelle ja noin. Niin nyt sisennyksiä käytettäisiin totta kai tuossa. Vähän pysyy selkeämpänä, että se mikä on sisempänä, niin on aina tapuloituna tuonne eteenpäin. Niin, eli tässä nyt luodaan silmukka esimerkiksi bore toistolauseella ja sitten muistutuksena, miten täällä JavaScriptissä
kun mennään täällä sitten toistoihin, loop, ja tässä nähdään, että ei ole mitään järkeä sitä loopia eli sitä toistoa tehdä tälleen kirjoittamalla jokaista se rivisuoritusta uudestaan, vaan että me käytetään siihen mekanismia, jolla se toistaminen toteutetaan. Ja se on yksi perusprinsiippi ohjelmoinnissa, että toistat jotain. Meillä aiemmissa on ollut sitä, että meillä on siis se syöttö ja tulostus. Se on yksi perusperiaate, eli input, output, syöttö, tulostus. Luetaan jotain ja lopputulemana saadaan jotain. Sitten meillä on loogista päättelyäkin jonkin verran. Laskuoperaatioita on ollut siellä edellisessä esimerkissä. Nyt tulee toisto. Eli nämä on kaikissa ohjelmoinnissa automaatiossa tavalla tai toisella olemassa. No niin, eli tässä on tämä for-silmukka. Ja ihan samalla tavalla tyypillisesti me käytetään indeksinä siinä se siis, joka kertoo sen, että monennessako vaiheessa toisto on menossa. Mä voisin laittaa tähän nyt ensivaiheessa, että tuo i lähtee yhdestä liikkeelle, vaikka yleensä sitä käytetään nollaa. Mutta tässä ensimmäisessä esimerkissä käytän näin. Ja mihin asti tehdään, niin seuraavaksi tässä annetaan parametrina se, että milloin se loppuu. Kun i saavuttaa arvon 10, laitetaan tähän, kun i on pienempi tai yhtä kuin 10. Ja sitten millaisilla askeleilla mennään, i++ tarkoittaa sitä, että yhden askeleella. Mä voisin kirjoittaa tähän näin, että i on i+1 tai välilyöntien kera näin tai ilman. Kumpikin on sallittu. Tämä on lyhennysmerkintä sille. Tuo i on i+1 tarkoittaa sitä, että i saa uuden arvon, joka on yhden suurempi kuin se aiempi. Mutta muutan sen lyhennysmerkintänä i++. Eli i kasvaa yhden askeleen eteenpäin. Ja täten me startataan ykkösestä. Täällä on niin sanottu silmukassa alkuehto, alustusarvo. Puolipisteen jälkeen tulee seuraava parametri. Voin tässä nyt laittaa noin välillä pois i pienempi tai kuin 10. Niin kauan jatketaan toistoa, kun toi pitää paikkansa. Eli 10 saakka. Sitten tässä on kyse lohkosta. Eli tarkoittaa sitä, että tuossa annettiin tälle toistolle määräykset, miten tehdään. Ja sitten tässä sitten mitä tehdään, aaltosulusta aaltosulkuun. Siellä matskussa ja monessa muussakin paikkaa on, että se aaltosulku totta kai voidaan laittaa alkamaan täältä forin perästä. Tämä on ihan tapa, kun se kirjoitetaan. Saa se lähteä täältä, silloin tämä otettaisiin tästä pois luonnollisesti, tai sitten, että otetaanko se tähän niin ihan kummin vain. Mä käytän tätä tapaa aina. Eli aaltosulusta aaltosulku. Ja nyt sitten, mitä me haluttaisiin se 3 kertotaulu tulostaa siihen esimerkiksi, niin me voidaan käyttää sitä document.writea, mikä meillä oli jo tuossa käytössä. Ja mitä me tulostetaan? Me tulostetaan esimerkiksi nyt se 3 kerrottuna aina tuolla luvulla. 3 kertaa i, niin tuon tuloksenahan syntyy sitten ekakierroksella 3 kertaa 1, ja siinä on 6, kone laskee tästä 3 ja printtaa sen, seuraavalla kierroksella 6, seuraavalla kierroksella 9 ja niin edelleen. Eli i juoksee 1–10. Ja tähän on ehkä hyvä laittaa kommenttina, i on niin sanottu indeksi, loopin eli silmukan indeksi. Ja myös tämä, että toistolla on alkuehto, päättymisraja ja sitten askeleet. Eli minkä välein edetään.
Ja näin, jos tulostaisi tämän, tämä ei ole vielä valmis, mutta toki voidaan testata jo tässä yhteydessä, tallennetaan tämä scriptit 5.htm. Noin, otetaan täällä sitten scriptit 5.htm, niin nähdään täällä tämä tulostus tämmöisenä pötkönä. Täällä oli nämä mun otsikot, mitkä tulee, mutta tulostuspötkönä, no koska se silmukka printtaa peräkkäin ilman mitään rivivaihtoja esimerkiksi. Eli jos me halutaan tähän tulostukseen HTML matkaan, tehdään se sillä liitoksella. Ja laitetaan tähän vaikka HTML merkkijonona VR eli rivivaihto. Niin nyt se tarkoittaa, että sinne syötevirtaan joka kierroksella pakotetaan rivivaihto. Eli tulosta ensin tämä laskuoperaatioarvo, liitä siihen rivivaihto, joka saadaan tuolla PR:llä aikaan. Lainausmerkeissä me voitiin upottaa tänne HTML mitä tahansa ja tulostuttaa JavaScriptista käsin HTML kuvauskielenä. Tai me voidaan siihen liittää myös niin, että JavaScript tulostuttaa HTML plus CSS myös. Ja periaatteessa koko web-sivukin voitaisiin tehdä niin, että JavaScript printtaisi sen web-sivun kaiken sisällä, mutta siinä ei mitään järkeä. Siltä osin käytetään JavaScriptia, kun sillä on tarve. Nyt kun mä tallennan ja päivitän täällä sivun, niin nähdään allekkain printtautuvan 3 kertotaulu. Esimerkkinä nyt vaan tämä toistettavuus. Ja tokihan mä voisin tähän liittää niin, että mä haluan printtautuvan tuohon myös, että 3 kertaa 1 yhtä kuin 3. Eli miten liitetään tähän. Mä printtaan lainausmerkeissä merkin 3 ja laitetaan kertomerkki perään. Mä oon välilöintikin siihen noin. Ja sitten mä liitän siihen indeksin i, että siihen printtautuu joka kierroksella 3 kertaa i, eli 1, 2, 3, niin edelleen. Sitten mä haluan yhtä kuin merkin. Ja sitten minä haluan vasta tämän 3 kertaa i. Testaan ja selitän vielä hieman tarkemmin. Tässä on yksi tärkeä asia. Näette nyt tämän tulostuksen. Miten osa tulee logiikalla sieltä, osa tulee printattuna kovakoodatusti tuossa sellaisena kuin merkkinä 3 siihen joka kerta halutaan. Ja sitten 1–10 arvot ja sitten vastaavasti lasketut tulokset. Mutta tässä niin kuin näyttää toisaalta vähän jo kryptiseltä, että niitä jatkuvasti lainausmerkkejä ei. Niin tämä on tarkoitus, että toistolauseessa sulkujen sisällä write-funktiossa kirjoita tätä koko ajan. No mitä sä kirjoitat? Kun lainausmerkillä lähtee, se tarkoittaa, että se data sellaisenaan kuin nämä merkit ovat. Ja silloin printataan aina toi 3 välilyönti, kertomerkki, välilyönti täällä, joka kiekalla tässä kohtaa. Sitten tulee kertomerkki ja välilyönti ja sitten liitetään se juokseva indeksi. Ja huomatkaa, plussalla liitetään, liitä tähän, kun siinä on siis liitos liittyy siihen, että meillä on merkkijonoa tulostetaan, sitten liitetään indeksiarvo, liitetään merkkijonoa, liitetään laskuoperaatio, liitetään lopulta HTML printattuna. Mä voin tähän varmuuden vuoksi, mä voisin laittaa vaikka sulut, että tämä laskuoperaatio ei mene sekaisin täällä. Voi korostaa tuolla sulkujen sisällä laskentaa, ja varsinkin jos laskujärjestykseen pitäisi vaikuttaa, niin siinä tapauksessa pitäisi käyttääkin sulkuja, ihan niin kuin algebrassa on määrätty. Mutta jätin ne sulut siihen nyt, ja ei ohjelman suorituksessa tule mitään eroa. Eli tässä nyt mennään 1–10 tälleen pakotetusti. No, sitten täällä toisessa esimerkissä, että jos me tehdään tänne tekstikappale ja tekstikappale tohon noin ja sitten tehdään täällä
sitten nappi, vaikkapa, taas käytetään tässä usein vielä alkuesimerkkeissä nappi jostakin klikkauksesta lähtee sitten vaikka joku silmukkaa pyörähtelemään ja tulostaa johonkin laatikkoon sitten vastaavan tyyppisen jutun. Eli tehdään tähän ihan tavallinen nappi, button, value, tulosta 5 kertotaulua ja on-click. Mä rivitän tässä. Tää ihan hyvin voitte rivittää, ei ole mitään haittaa siitä, kun attribuutin kohdalta tuosta sitten rivitetään. Ja tässä olisi kutsu sitten, että tulosta kertotaulu. Noin. Niin tuommoinen funktiohan nyt täytyisi jossakin olla, kerta kutsu tulee napin klikkauksesta. Tulosta kertotaulu. Ja nyt tässä on se. Voin vielä laittaa tämmöistä erikoisesti, vaan mä pönin vielä 5 tuohon tulosta 5 kertotaulu. Otetaan täältä pois toi A-kirjain tuosta. Meillä sinne tulostetaan osittain, mutta kokonaan. Nyt jossain täytyy olla funktio. Muistakaa nyt tässäkin kohtaa, kun mä tallennan ja teen täällä näin, että refressaan, niin tämä on niin sanottu, että käyttöliittymä on tältä osin tehty. Tai ainakin napista, mutta nythän tulisi errori, jos klikkaa, koska ei ole tällaista funktiota olemassakaan. Errori ei näy tässä, mutta taustalla näkyy. Ja konsolista näkisi. Ja katsotaan se konsolin käyttö seuraavassa tai myöhemmässä vaiheessa. Mutta se, että vaikka virhe tulee, nyt tämä klikkaan, tulee virhe, kyllä se täällä näkyy myös tuolla noin, että siellä on tällä selaimella. Ja alkaa tuolta, voidaan seurata, mitä taustalla tapahtuu, mutta ei kiinnitetä siihen nyt huomiota. No niin, käyttöliittymään tarvitaan toki tuon tekstikappaleen jälkeen, niin laitetaan tuohon vaikka sitten div-laatikko, johon se tulostus ohjataan. Täällä on vaikka tulostuslaatikko. Nämä on suomeksi tässä ja tämmöisiä vähän tyhmiä nimiä, mutta älkää niistä välittäkö. Div-id, tulostuslaatikko, div päättyy. Totta kai me voidaan sitten nimetä ne järkevästi. Ja mehän käytettäisiin tässä niin kuin englantia toki kaikissa funktioissa. Esimerkiksi me käytettäisiin mielellä englantia myös näissä attribuuttien nimissä tämmöisessä tulostolaatikossa ja muuten, mutta se nyt ei tässä kohtaa ole. Eli tulostuslaatikko tehdään tuohon, että kun tuo printtauskutsu lähtee, niin tuollainen systeemi sitten sieltä löytyy. No niin, nyt se skripti tehdään jonnekin, ja huomatkaa aiemmissa esimerkkeissä, älkää kirjoittako tähän väliin, mutta täällä voisi olla kyllä, että se tulisi täällä bodyssakin. Text kautta Java, mä leikkaan tämän tästä tuonne toisaalle, mutta mä vaan kirjoitan tähän näytille sen. Tässä voisi olla skripti, ja tähän voitaisiin lähteä tekemään sitä funktiota, että se esiteltäisiin tässä se tulosta 5 kertotaulu. Kyllä se muistiin tostakin jäisi. Mutta mä leikkaan tämän tuonne head-osaan, koska siellä se on siistimpi pitää. Tämän. Eli mä tämän skriptin vien tästä nyt sinne headiin, eli tänne. Täällä näin. Headissä nostin tuonne ylös. Ja tuossa on function tulosta 5 kertotaulu. Ihan samantyyppinen voi sitten toteutus olla, kun tuossa on jo kerran tehty se. Osittain. Mutta tehdään pienen erotus, miksi tehdään hieman toisin. Käytetään edelleen sitä for-silmukkaa, mutta myöhemminkin tulee puhetta, ja nytkin se voi todeta, että useimmiten while-silmukka olisi kyllä kätevämpi, koska se on ehkä tietyltä osin siinä on
parempia juttuja muun muassa sen silmukan keskeyttämisen suhteen tai sen tarkastelemisen, että vieläkö tehdään eteenpäin vai ei. Mutta mä tässä teen nyt tällaisen, että vaikka tämmöisen muuttujan kuin MJ, merkkijonoa kuvastakoon se vaikka. Mä esittelen tämmöisen, esitellään MJ, objekti, eli merkkijono, objekti. Ideana on se, että tässä nyt kerran tehdään se printtaus. Tämä on tärkeä kohta tässä. Edellisessä esimerkissähän tämä, kun sivu ladattiin, niin silloin tämä silmukka pyöri 10 kertaa ja joka kerta tulosti sen, mitä tuli rivi riviltä. Mutta nyt kun tapahtuman käsittelystä lähdetään, niin eihän web-sivua enää ladata. Me päivitetään jotain boksia sitten lopuksi. Eli toisin sanoen me generoidaan sisältö ja lopuksi purskautetaan se sinne div-laatikkoon, joka tuolla alhaalla on. Eli nyt me ollaan tehty tämmöinen MJ-objekti. Ja MJ-objekti, nyt me tehdään silmukka uudestaan, olkoon se tässä vaikka J, joka käy 1–10, J++, sitten J käy 1–10, ja nyt sitä ei document writella printtailla, vaan me generoidaan, lisätään vanhaan lisää. Merkkijono, tuo MJ-objekti on nyt se, johon sitä tavaraa, merkkijonoa tehdään. Mä teen tähän semmoisen väliversion, niin ymmärrätte, mistä on kysymys. Merkkijono saa uutta sisältöä. Olkoon tähän vaikka sanan Lahti rivivaihdon kerran. Te näette tällä, mitä tässä haetaan takaa. Mä editoidaan mutta väliversiossa. 10 kierrosta MJ lisätään Lahti. MJ on aluksi tyhjä. Merkkijono liittää siihen vanhan päälle tai lisukkeeksi aina Lahti. Ja sitten seuraavalla kierroksella Lahti. Eli siinä tulee 10 kertaa peräkkäin sana Lahti tuohon MJ-objektiin. Ja täällä sitten silmukan jälkeen mennään tulostamaan, kuten siellä aiemmassa skriptiesimerkissä on kerran katsottu, niin meillä on div-laatikko, jossa on nimeltään tulostuslaatikko. Niin sinne sisällytetään sitten kertarysäyksellä tuo MJ. Kertarysäyksellä tuo MJ. Eli tallennan, mä käytän ja palautan kyllä tonne. Täällä tallennetaan ja nyt skriptissä on virhe. Nyt tsekataan mikä se virhe on. Kutsu ei mennyt oikein. Function tulosta 5 kertotaulu. Sitten tulosta 5 kertotaulu. Iso K, kyllä, siinä on jätetään iso K, kun se on monesti tapana ja onkin tapana, että ja hyvä, että tulikin tässä. Jos on monisanainen funktionimi, niin toinen tapa on silleen, että siellä nyt seuraavat sanat, jotka on siinä useammissa naisessa, niin isolla kirjain. Tallennan ja päivitän. Niin näette nyt siinä, että siihen printtautuu 10 kertaa Lahti. Kertaprusauksella nyt. Siihen. Tämä ei liity enää web-sivun latautumiseen mitenkään, vaan tapahtumasta, kun käyttäjä klikkasi nappia tai jotakin muuta tapahtuu. No niin, no nyt sitten tuon Lahti-sana korvataan tietysti tuolla laskentaoperaatiolla. Mä voin tämän nyt rivivaihdonkin voin siihen jättää tuohon noin, pyydin tuon Lahti-sanan pois ja niin tehdään siihen niin, että se on se 5 kertotaulu
5 kertaa J. Turvallisuussyistä automaattisesti laita sulkuihin. Eli MJ:hin lisätään 5 kertaa J ja sitten lopuksi lisätään rivivaihto eli plussa tänne. Niin nyt ei enää printtanut Lahti, vaan nyt lasketetaan JavaScript-tulkilla 5 kertaa J:n arvo ja nyt tulee pelkkä vastaus. Eli tallennus, päivitys, printtaus ja nyt tulee 5-50 lukuprinttaukset. Ja samalla tavalla tähän voisi toki liittää nyt taas samoin kuin tuossa aiemmassa. Mä haluan tasan tarkkaan, että siellä on 5 ja sitten se kertomerkki. Sitten liitetään silmukasta tuleva J-arvo pienellä J:llä. Ja sitten lisätään yhtä kuin merkki ja lisätään toi 5 kertaa J tuosta suluista. Huomatkaa, että tässä JavaScriptissa on tämä plusmerkki, se merkkijonon liittäminen muuhun tulosteeseen. Että kun hypätään merkkijonoon ja merkkijonosta pois, niin silloin plusmerkki on tässä liittämisoperaatio. Eli kun tallennan, refresh ja ajan, niin nyt näyttää siltä tohon. Eli tämä kaikki, mä voisin demota tähän teille, hei, tällä tavalla, ei tarvitse tehdä tätä. Mutta tässä, ennen kuin se on printattu, niin tämä selittää hyvin tämän. Katsokaa tässä. Minä käytän sitä aiemmissa skripteissä vastaan tullut window.alert. Mä printtautan tuohon alerttiin sen, niin näette minkä näköinen. Katsokaa tämä. Tallennan ja täällä refresh. Ja nyt mä ajan tuohon noin, niin näette tuossa alert-ikkunassa, millainen se source eli lähdekoodi on, mikä sinne purskautetaan sinne div-laatikkoon sitten kertarysäyksellä. Eli PR, rivivaihto, toi näkyviin, rivivaihto ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli tämä kaikki. Tämä joskus voi olla yksi tapa seurata, mitä taustalla tapahtuu, koska ei aina tarvitse printtailla tuonne screeniin, vaan sä haluat tutkia jotain algoritmia vaikka ja nähdä, että mitä siellä taustalla menee. Totta kai konsolia voidaan käyttää sitten myöhemmin. Ja nyt OK, niin sitten se tuli sinne. Eli tuo alerttihan keskeytti tuohon ja noin. Mä voin jättää sen tuohon kommenttina tuosta noin, että kun koodin saatte, niin sitä voi miettiä sille käyttötarkoitusta. Eli tässä samassa esimerkissä oli nyt tämä, että kun sivu ladataan kokonaan, niin ajetaan joku silmukka, mutta sitten tämä, että tapahtuu jostain tapahtumasta, tapahtuman käsittelijästä. Ja pointtina on tämä silmukan käyttö. Ja nyt me käytettiin vain loopissa, eli silmukassa for-avainsanaa. Mutta siihen on olemassa toinen, while. Mutta for on esimerkiksi kaikki ohjelmointikielet. Kaikissa on for. Ja while tulee myös ja niin edelleen. Ja toistamista täytyy automaatiossa olla. Aina sitä tarvitaan. Okei. Tällainen skripti.